What is it? It's a puzzle. And it's almost finished. Keep going. So if I solve it, do I get a prize? I do. Clive Barker on yksi mun lempitekijöitä. Nightbreed, Hellraiser, Candyman, Lord of Illusions. Mun mielestä on hyvin aliarvostettu elokuva. Eri tavoin hänen työt niin ollut hyvin lähellä sydäntä ja eri tavoin niin kuin ollut iso inspiraatio meikäläiselle. Ja Hellraiser-franchise, sanotaan näin kohteliasti, niin sillä on ollut mielenkiintoinen historia, näin kiltisti sanottuna. Ja minulle kaksi ekaa. Ensimmäinen on mun mielestä ihan mestariteos. Toinen, hyvä, mutta siinä on hetkensä, mitkä niin kuin imaisen mut pois elokuvasta. Kolmonen, sillä on ne, niin kuin sanotaanko, sillä on ne pienet hetkensä. Ja sitten myöhemmin, oliko se tämä, no, Bloodline 4, se oli hyvin kunnianhimoinen tuotanto ja tollaista, mutta se taisi olla Weinsteinin syytä, Weinsteinin veljesten syytä, minkä takia siitä tuli sitten niin semmonen, no, mahalasku. Ja vitonen, siinä sehän taisi olla tämä Scott Derricksonin ohjaama, joka ohjasi myöhemmin tämän The Exorcism of Emily Rose -elokuvaan ja sitten tämän Doctor Strange -elokuvaan, missä oli tämä niin kuin, että Hellraiser ja etsivä tarina. Niin mun mielestä niin kuin eka, toinen ja tämä etsivä tarina, ei neljäs vaan viides, ne on varmaan minun lempparit. Kolmosella on tosiaan niin kuin hetkensä, nelosesta ja muista en oikein tykkää. Tämä uusin Hellraiseri, tätä ennenhän tuli tämä niin sanottu, mä en muista mikä hitto se nyt aikaisemman osan nimi nyt olikaan. Mä muistin, että se fan footage juttu, niin että se olisi ollut se viimeisin, mutta ei, siinä välissähän tuli yksi, vielä kun Parkerilla ei ollut palautunut oikeudet. Mä pistän tähän tekstiin, kun en muista mikä hitto se nimi on. Mulla, joo, tosiaan yksi on näkemättä, mutta kuitenkin niin, se traileri kun näki, niin ei ihmekään, että se vähän niin kuin unohtuu. Pitää se jossain vaiheessa katsoa, mutta sanotaan näin ilkeästi, että varmaan vähän semmoinen fiilis, että sekään ei tule olemaan minun kupponen teetä. Että tosiaan niin kuin toi vitonen etsivä tarina, ykkönen, kakkonen, nuo kolme on ollut niin sanotusti ainoat Hellraiserit, mistä niin kuin aidosti tykkää. Kolmosella pienet hetket, nämä muut on sitten niin kuin, no kuten isoilla kauhufranchisella tuppaa olla, niin mielenkiintoisia tapauksia. On totta kai semmoisia yksittäisiä pieniä hetkiä, mielenkiintoisia tappoja ja tollaista noin, mutta tämä uusin, joka on tehty nyt, niin ensimmäistä kertaa, kun oliko se niin kuin ykkösen jälkeen, kun Parkerilla on taas oikeudet. Parker on osa puhua. Eri tavoin ollut tässä uudessa mukana. Näkyykö se ja oliko minkälainen elokuva? Minä vittu rakastin tätä elokuvaa. Mä olen tähän kaksi kertaa kattonut ja lähtisikö sanomaan, että se olisi niin kuin alkuperäisen faneille. Mä sanoisin, että tämä on oikeasti niin tehty Clive Barker-faneille eikä Hellraiser-faneille. Että tämä ei ole niin kuin sitä alkuperäisestä niin kuin tarinasta niin kuin remake, vaan oikeasti ihan puhtaalta pöydältä niin kuin vedetään niin kuin tämä, käytetään, tutkitaan tätä maailmaa ja katsotaan sen mahdollisuuksia. Ja mulla tuli hyvin paljon semmosia vipoja, että kun tämän 13 vuoden Evil Dead remakein kanssa, kun se, että miten tässä käsitellään justiinsa huumeriippuvaisuutta ja tollasta, ja miten päähenkilön kautta, niin miten se johtaa eri asioihin, niin mulla tuli niinku sellaiset vipat, niinku, että tää on eri tavoin sitä, mitä se 13 vuoden Evil Dead remake koitti olla. Ja remakehän nykypäivänä on vähän niinku semmonen kirosana ja se kummittelee, kun tän kohdalla pitäisi ehkä katsoa, että tää on uusi Hellraiser-maailma-adaptaatio. Mä tykkään muistutella itteeni justiinsa, että kannattaa antaa remakeille mahdollisuus, koska mun lempielokuva on Cronenbergin Kärpänen, remake kakkosena John Carpenterin The Thing, remake
Niin, mutta totta kai sitten tulee aina, että kasarilla tehtiin ainoat hyvät remakeit, kuten The Blob ja noin poispäin. Joo, joo, kasarilla tehtiin luultavasti parhaimmat, mutta on tällä vuosituhannellakin tullut hyviä remakeja, kuten esimerkiksi The Hills Have Eyes remake ja Maniac remake ja tollaista noin. Niin, kyllä niitä tulee vähän väliä, mutta se on aina remake on niin, niin helppo haukkumisen kohde. Ja tämä on nyt, mä sanon ihan myöskin sen takia, kun koitan pitää niinku positiivista energiaa yllä tällä kanavalla. Mitä sinä oikein houdit senkin, petrolipolakka? Tässä on niinku erilaisia mausteita, ei pelkästään niinku Clive Barkerin niinku alkuperäisistä justiinsa niinku ideoista, maailmasta, myöskin hänen omasta henkilökohtaisesta elämästään. Niin se, että Clive Barker fanina tässä pystyy niinku poimimaan niinku eri asioita. Ja monellahan tietenkin tuli se ensimmäinen kipupiste justiinsa, että toi meinas unohtua, Doug Bradley, että hän ei ole niinku Pinhead. Sehän oli niinku monella niinku sellainen iso kipupiste. Ja jos nyt muistan oikein, niin on transhenkilö on ollut tänne tämä uusi Pinhead. Nyt en perhana muistanut ottaa ylös tätä nimeä. Mun mielestä hän tekee hyvää työtä. Ja alkuperäisessä niinku Clive Barkerin visiossahan taisi olla, niinku, että Pinhead oli hyvin niinku naisellinen. Ja eri syystä sitten, niin, no tietenkin Doug Bradleyn kanssa heillä on niinku entistäkin niinku tämmöistä historiaa, he ovat kavereita, historiaa osa puhua, niin ovat tehneet kouluprojekteja. Tämä eräs mustavalkoinen Clive Barkerin lyhyt elokuva, mikä hän on tehnyt, missä Doug Bradley vaan niinku nyljetään käänteiset värit mustavalkoinen ja siellä Clive Barker niinku tanssii hulinapuntari pystyssä, niin se oli vähän se niinku semmonen voi jumalauta. Niin se ei oo ihmekään siinä, että halutaan pelata turvallisesti, että hei, nyt on tämmönen kiduttajahahmo, sä suostuit tämmöseen minun härön lyhyt elokuvaan, minä luotan sinuun, että sinä myös suostut tämmöseen elokuvaan ja tämmöseen sisältöön. Kekkura! Nää kenobiitit, mitkä tässä elokuvassa on, mä tykkäsin näistä designista ihan törkeen paljon, näin maskityypin näkökulmasta nää yksityiskohdat oli ihan uskomattomia. Se, että kun näkee, että ai hitto viete, kun tuon ihon ja lihan välillä on niinku oikein syvyyttä, niinku tietyissä kohdissa näkee, niinku, että voi oikein niinku näkee, niinku, että tonne mahtuisi niinku etusormikin oikein, kun tuo on niin paksu, tuollaista, niinku, se on niinku niin, niinku, ai että kun, miten nyt sanoisin, että näissä alkuperäisissä genobaiteissa ykkösen jälkeen, varsinkin kolmosessa niinku on kolmonen ja siitä edespäin on vähän niinku aika paljon semmoisia genobaitteja, että hei, aika hauska, aika siisti. Nyt on niinku ihailee tätä näin, niinku tuntuu niinku eri tavoin henkilökohtaisesti niinku ihan taideteoksilta nämä genobaitit ja tämä maailma ja sen mahdollisuuksia, tämä justiinsa historia, tämä lore justiinsa, niin mä haluan lisää näin. Niin tämä tuntuu niinku semmoiselta uudelta sukellukselta tuohon maailmaan. Ja hahmojen kanssa, mitä Your Movie Sucks myös korosti, joista välittää. Nämä ei tunnu stereotyyppisiltä justiinsa kauhuleffa-hahmoilta, vaan oikeilta ihmisiltä, joista välittää. What's your deal? It has six sides, six configurations. It opens up, and it cuts you. And then they come to collect. Se, että jos et välitä näistä hahmoista, niin sitten tää leffa saattaa olla kyllä niin kuin aika semmonen tää on aika pitkä elokuva, ja se, että kun viihtyy näiden hahmojen parissa, ja sitten ei halua, että näille käy mitään pahaa. Että kyllä minullakin on ne tietyt kauhuleffat, mistä mä tykkään, niin kuin, että on niitä, ennen en tykännyt semmoista niin sanotusta kusipäähahmoista, mutta mä oon alkanut vuosien saatossa lämpenee semmoiselle hahmolle, niin kuin, että tolle ja tolle kusipäälle tulee käymään niin paskasti ja tollaista. Että semmoista niin kuin enemmän perseilykauhua ja noin poispäin. Mutta jos odotat, että taas niin kuin semmoista non-stop justiinsa semmoista goremässäilyä, sitä et tuu saamaan. Tää on enemmänkin justiinsa, täällä on veriset, sadistiset hetkensä, hienoja praktikaalitehosteita, vähän CGI-tä ja tollaista. Mutta siihen nähdään, että on tämmönen niin kasarikauhu juttu tuotu tähän päivään. Niin mun mielestä tää on tosi hyvin niin kuin tuotu tähän päivään, niin kuin nää tyylit, ideat ja tollaista, miten tää on niin kuin, tuntuu niin omalta jutultaan, mutta samalla rakkaudelta.
rakkauden osoitus sitä alkuperäistä teosta kohtaan ja pistetty niin kuin erilaisia juttuja just tässä Clive Barkerin niin kuin muista niin kuin tarinoista ja ideoista. Ja sitten se, että miten on tuotu hänen hyvin niin kuin henkilökohtaisia asioitaan tähän näin, mitä niin kuin ei ole voitu mainstream-kauhuun aikoinaan oikein tuoda. Mutta esimerkiksi Nightbreedissä on käsitelty erilaisuutta ja tähänkin tuotiin niin kuin esimerkiksi homoseksuaalisuutta mukaan, kun Clive Barker on itse homoseksuaali ja Gods and Monsters-elokuvassa, jonka hän tuotti, mikä on yksi mun lempielokuvia, niin käsitteli myöskin niin kuin tätä tuon kylläpäs unohtelen tänään hyvin paljon. James Whalen, Frankensteinin ohjaajan kautta. Niin, minkä takia mä rakastin tätä elokuvaa? Nyt on pakko spoilata, että itse henkilökohtaisesti suosittelen tätä näin. Tämä oli minulle, ei ollut niin kuin neljänneksi paras niin kuin Hellraiser-elokuvaa. Kun ykkönen, kakkonen, etsivä, kolmonen, niin kuin että se, niin kuin, sen sijalle tulisi tai jotain tuosta. Tämä saattaa olla jopa minulla niin kuin toiseksi paras Hellraiser-elokuva. Mä ymmärrän, että moni rakastaa kakkosta ja itsekin niin kuin tykkää tosi paljon, mutta se ei mene ihan rakkauden puolelle. Mutta tämä saattaa tämä uusi mennä niin kuin minua toiseksi paras ihan rakkauden puolelle. Että mä tykkään alkuperäisestä tosi paljon. Mutta tosiaan nyt spoilerivaroitus, että mikä oli yksi ja niitä syitä, minkä takia minä rakastin tätä elokuvaa. Katso elokuvaa, tässä on spoilerivaroitus 321 nyt, niin tässä oli yksi sellaisia asioita, mitä mä olin aina halunnut nähdä Hellraiser-elokuvassa, mikä on tapahtunut niin sanotusti aina offscreeninä, että alkaa tapahtumaan, mutta sitten ei näytetä. Että on ollut joku budjettisyy tai joku muu, tai haluttu pitää mysteeriä. Miten Kenobite syntyy? Että tulee uusia erilaisia Kenobiteja, mutta se, että kun ihmisestä tulee Kenobite, tämä oli siinä ja mä olin heti niinku se oli ekan kerran kun katto ton, niin se oli vaan, että joo, mä tuun katto pelkästään ja ton takia tämän uudestaan. Niin kuin, ai että, minä olin itse niin tyytyväinen kun näin tuon kohdan, että just sitä hahmot mistä tykkää, Kenobitit ja tää maailma mistä tykkäsin, että miten tää oli niin sanotusti uudelleen sukellus tähän maailmaan mukavien hahmojen kanssa ja ei ehkä niin kuin franchisen ikimuistoisimpia tappoja, mutta se, että miten mukavan näästiä meininkiä oli. Ainut miinus henkilökohtaisesti oli se, että tämä olisi voinut olla lyhyempi, mikä on monessa elokuvassa nykyään, koska nyt eletään sitä aikakautta, että mitä kaveri sanoi hyvin, että nykyään audiovisuaalinen kerronta elää nyt sitä niin kuin laahaavinta aikaa, ja se on aika lailla totta. Ja sitten on näitä tiettyjä elokuvia sitten, niin kuin, että no, halutaan sitten avaintenkilinää liikaa väärissä paikoissa. Oppenheimer. Greater delights await. We wish to see you proceed. Feed it. Their blood. Their pain. Minulle tämä oli positiivinen yllätys ja tämä on eri maissa ollut tänä vuonna 23 tämä julkaisu. Minä lasken tämän 23 vuoden leffaksi ja henkilökohtaisesti tämä saattaa olla niin kuin tämän vuoden leffoista minulla niin kuin ykkössijalla. Tämä oli minulle toiseksi paras Hellraiser-elokuvaa ja minulla on semmoinen tunne, että moni ei nyt tykkää tästä näin, mutta saattaa ajan saatossa lämmetä tälle ja tämä ansaitsee vuosien myötä sitten enemmän sitä niin kuin, rakkautta, mitä se ansaitsee. Ja jos on ymmärtänyt oikein, niin on tulossa Hellraiser-sarja, eikä tästä elokuvasta jatketa, mikä on oikeasti tosi harmi. Minä tykkäsin tästä elokuvasta tosi paljon. On kuullut kyllä niin kuin nämä kaikki narinat, että mikä tässä mättää tiettyjen ihmisten kohdalla, mutta se, että tämä oli yllättävän niin kuin aikuismainen kauhu ja tuntui, että oltiin oikeiden ihmisten kanssa eikä mitään kauhuklisee-hahmojen kautta kauhukliseiden keskellä näin. Niin tämä oli minun mielestä kaikin puolin parempi Hellraiser kuin osasi odottaa. Minä toivoin vaan, niin kuin, kun ykkönen ja kakkonen on niitä minulle niin kuin, no, se detective story, niin jos sekin lasketaan, nuo kolme semmoisia ainoita ns. Hyviä ja sitten on ne muut plus kolmonen, jolla hetkessä, niin semmosia elokuvia, niin mä toivon, että tää olisi edes ok elokuva. Tää oli minulta
helposti 4/5 elokuva. Kattokaa Your Movie Saksin video ja noin poispäin. Mä lähden kohta käymään kotopuolessa Keski-Suomessa ja siellä mä teen vähän erilaisempaa sisältöä, pari videota ja elokuussa koitan tehdä vähintään yhden live-lähetyksen ja sitten kun sen live-lähetys tulee, niin selviää sen aihe luonnollisesti, niin siinä sitten on vähän niin kuin vinkki, että mitä minkälaisia live-lähetyksiä niin kuin tulee, piti yksinkertainen asia niin kuin monimutkaisesti sanoa, mutta tosiaan pian taas uutta videoa, vähän erilaisempaa sisältöä, koitan tehdä liveä ja noin poispäin. Hellraiser, helvetin hyvä. Everything you pray for.